Ei vittulassa, ei kusettaassa, videopukki alkaa pian unboxaamaan, videopukki liiveen jo käy. Taas mahtavaa leffaa unboxataan vaan, videoarvonta ajatelkaas, videopukki liiveen jo käy. Taas pienet paukut ottaa. Ja kaljaa siemailee. Supersäätin tullessa pukki riemusta kiljaisee. Siis! Ei vittuilassa, ei kusetassa. Pian aletaan kohta unboxaamaan. Videopukki liiveen jo käy. Videopukki. Kiliveen jo käy! Seiskalta alkaa.